itsensä brändääminen on yhä tärkeämpää, kun pyrkimyksenä on työllistyä freelancerina klassisen musiikin alalla. Sellisti Jussi Makkonen on tästä yksi esimerkki. Hän loi tunnistettavan tyylinsä tyhjästä ja on esiintynyt jo yli 1,5 miljoonalle koululaiselle Suomessa. Lapset ovat sellisti Jussi Makkosen ja pianisti Nazik Azezianin kohderyhmää. Kaikki alkoi tavallisista koulukonserteista, mutta ajan myötä Makkosen tyylistä tuli tunnistettava. Heittäytyvää soittoa, välitöntä supliikkia ja ripausmaterialismia. Jotkut katsoivat vinoon, kun taiteilija muovasi Sibeliuksen musiikkia omiin tarpeisiinsa. Monet taiteilijaystävät rohkaisi minua tyyliin, että et tule ikinä saamaan lupaa Sibeliuksen perikunnalta tehdä edes näitä sovituksia sellolle ja pianolle, koska ajatus oli aika vallankumouksellinen. Ja me saatiin se lupa ja yhteistyö Sibeliuksen perheen kanssa on ollut aivan todella hyvää kaikki nämä vuodet. Pitkän uran tehnyt Makkonen oli aikansa edellä. Itsensä brändääminen on päivän polttavia teemoja taideoppilaitoksissa. Osittaiset tuottamisen taidot eivät enää riitä. Täytyy ymmärtää, että mikä siinä omassa tekemisessä on arvokasta sille, niille yleisöille, joille sitä tekee, ja sen kautta sitten lähtee tekemään sitä. Että se on niin kuin syvällisempää, merkityksellisempää ja integroituneempaa siihen taiteelliseen toimintaan tänä päivänä. Äänilevyjä sisältävät satukirjat, multimediakonsertit ja tällaiset musiikkivideot ovat osa Makkosen ja Azezianin brändiä. Se brändi kantaa mantereiden halki Aasiaan ja Amerikkoihin saakka. Tuntien lentomatkojen päästä jopa lapsia meidän konsertteihin. Meksikossa kävi näin. Toiselta puolta Meksikoa 5-vuotias tyttö, joka oli katsonut meidän musiikkivideoita YouTubesta. Ja sitten konsertin jälkeen osti tuon Soivametsä Melody Forest-kirjan ja pyysi sitten nimikirjoitukset siihen, että tämä maailma on niin jännä nykyään, kun kaikki on niin lähellä. Suomessa Makkonen on soittanut klassista musiikkia ja kertonut siihen liittyviä tarinoita yhteensä jo 1,5 miljoonalle koululaiselle. Taustalla on huoli taidekasvatuksen rappeutumisesta.